Siitä voi tulla mielenkiintoinen päivä. Kalat saattaa olla lähempänä kuin mitä me voidaan aavistaa. Kato, tuolla kävi mun perässä. Nyt on! Aika hullu meininki. Toka spotti. 5 minuuttia 2 kalaa. Se on toiminut tää meidän taktiikka nyt. Jahti päällä, tossa löytyi silakkaparvi. Tässä on kyllä sitä fiilistä. Autio tuvas. Kamina rättisee tossa vieressä. Olen Andreas Forsberg, 35-vuotias. Harrastanut meritaimenen heittokalastusta vuodesta 2009, eli 12 vuotta. 2017 liityin Jiikin fishing-tiimiin, jonka vetää Jarno Vähämäki. Ja siinä on myös Samu Pohjola. Joo, mä oon Christian Hulden Kokkolasta ja 28-vuotias. Mulla tuo meritaimenen heittokalastus. Se alkoi niin, kun mä olin nuorempi, että mä heitin paljon rannasta. Ei ollut venettä millä mennä. Ja nyt mä oon heittänyt sitä suunnilleen 10 vuotta. Ja mulla on itellä vetoisteluvene. Mä uistelen myös merilohta. Mikä on merilohien ennätys? Merilohien ennätys on 19 kiloa. Tervetuloa Poroluotoon. Yes, skål! Joo. Mikä se teidän eka reissu oli? Se kuulosti ihan hullulta. Se oli viime vuonna toukokuun alku. Muistaakseni joku 4.5. Sitten sattui Prime ja huipputuuli vielä, niin sulla oli se ennätys silloin, niin Se oli joku 65 senttiä. 65 senttiä. Meillä oli vähän niinku tavoitteena, että se rikotaan, joo. Mä olin töissä ja Foppa laittoi mulle viestiä, tai se soitti, että nyt on semmonen keli, että nyt kannattaa lähteä. Että mä lähdin töistä aikaisemmin ja sitten lähdettiin ulos. Mä sain 1 ja Krisu sai 2. Joo. Se mun oli 45 senttinen. Joo. Se sun eka oli uusi ennätys. Joo, se oli 68 senttinen. Joo. Se oli jo niin kuin, että koko kevät oli pelastettu. Että mä ajattelin, että nyt saa siirtyä jo heti loheuisteluun, että hyvillä mieliä. Mä muistan se fiiliksen siinä veneessä. Se oli kyllä se boomfisti ja kaikki Joo. puuto ja kaikki. Se oli ihan niinku... Se ilo oli niinku hieno kokea. Sitten Foppa sanoi, että nyt pitää olla jää kylmää, että Joo. nyt lähdetään vaan grillaamaan makkaraa. Ja käytiin grillaamaan makkaraa, niin sitten lähti uudestaan vesille vielä. Ja sitten me oltiin hakattu se yksi alue siitä ja mä heitin semmonen takaviistoheitto vielä sieltä, mistä me niinku tultiin. Ja sieltä syvän veden päältä, niin sieltä vielä piikkas kiinni kunnon kalaa. Se oli 79 senttinen. 68 ja 79. Joo, 2 kertaa ennätys. 3 tunnissa. Joo, 3 tunnissa. Ihan älytä. Joo, se oli kyllä crazy. Joo, kyllä nyt alkaa näyttää tuo aurinko tuolta Kyllä. työntyvän tuohon meren pintaan. Niin. Nyt lähdetään. Okei, onks nyt aika? Kyllä. Yes. No joo, morjes. Noniin. Nyt kun heität tonne suoraan, niin sä saat vetää aika lujaa ja voit tässä veneen lähempänä pysäytellä. Joo. Mut tonne kohti iso kiveä vaan niin. On vesi aika hyvällä korkeudella. Siirrytään vielä enemmän tonne rantaveteen. Nyt on. Noniin, päivän eko. Hyvin pistää. Ot. Ei oo. Ota.
Se oli 50 senttiä. Samaan. Ihan... Harvittaako meni karku? Hyvä! Ihan easyä vaan. Joku 40. Nice! Se oli siinä. Hop. Hyvä. 5 minuuttia 2 kalaa. Joo, tää on kyllä aika pikkuinen, mutta ei se. Noniin. Retti femma. Hyvä. Yes. No joo. Nyt on peli auki. Boomfistit. Siitä vaan haavimiehelle. Aika hullu meininki. Toka spotti, missä käytiin 2 kalaa. Toinen ei tullut ylös asti, valitettavasti se oli isoin, ehkä 5-5. Aika hullu meininki. Toka spotti. 5 minuuttia 2 kalaa. Vaikka reissu sai räjähtävän startin, niin enempää kalatapahtumia ei ensimmäiselle päivälle tullut. Käydään säpivä, millainen päivä tänään oli. Ihan hyvä, ainakin mun mielestä. Joo, siis päivä on ollut hyvä, mutta aika sillä vaihteleva vasti on ollut sää niinku. Että välillä se on... Tuuli kääntynyt. Niin, se on kääntynyt ja sitten nyt ei tuule oikeastaan yhtään. Pikkunen tommonen. Mut siinä on kolmesta eri suunnasta tullut. Ja se nopeita muutoksia tuli, niin kuin huomattiin kun ruvettiin tekemään se lounas, niin sehän iski tuolta luoteesta aika jäätävän tuulen tähän yhtäkkiä. Joo. Se oli kyllä hullu nähdä, miten se yhtäkkiä oli niinku tosi lämmin tässä. Siinä yhtäkkiä tuli kunnon sellainen kylmä. Joo, kylmä tuuli. me löydettiin niinku lämpimin vesi 6,4. Joo. Nyt makupusseihin. Vähän puhutaan paskaa. Jep. Sitten nukahdetaan ja sitten aamulla tiedätkö aikaisin. Tää oli Hyvä startti reissulle. Tästä tulee hyvä. Tässä on kyllä sitä fiilistä. Autiotuvas. Kamina rätisee tossa vieressä. Äijät piereskää. D2 lähdettiin Andreaksen kanssa testaa vähän näitä Jarnon tekemiä uusia testimalleja. Mulla on tämmönen 40 senttiä pitkä fluorocarbon tapsi tässä nyt 045. Sitten me vielä laitettiin BKK:n UV-koukku siihen perään, niin tää suorastaan niinku loistaa veden alla nyt tällä hetkellä, kun katsoo aurinkovaloa päin. Vähän heitetään luomua ja Andreaksen toi ambulanssi. No se voi piikkata iso tässä. Tulee nousee maininkia tuossa, niin siinä on semmonen aika hyvä kallio. Siitä saattaa tulla iso. Noniin. GoPro start recording. Siellä on kala.
Hieno kala. Onks näyttänyt ihan hyvältä? Joo. On se kuin 60 jotain. Ja kirkas. Ainakin kirkkaan näköinen. Nice! Come on! Woo! Boom! Yes! Hei, pojat. Täällä on lisää kalaa. Noniin. Tosi kova. Tosi kova. Tossa on niin. Tosi hieno. On hieno. Joo. Yes. Siellä on kala. On se hauki. Se auki. Mäkin sanoin. On taimen. On taimen, juu. Hoppa scored! Come on. Mitä veikkaat? Paljon? 60 senttiä. 60 senttiä, kyllä näyttää. Yes. Loistavaa. Oli aika nätti, se seurasi. Näkyi pari kertaa, kun se kävi kopaseen. Joo, se jätti pyörteet siinä, niin mä Joo. pikkasen nostin kelausnopeutta ja sitten pysähdyksillä sain sen sitten. Se kävi vielä muutaman kerran siinä välissä. Joo. Ja Se ainakin 2 kertaa ennen kuin se otti kunnolla. joo, mä tunsin sen monta kertaa. Melkein heti kun uistin Joo. tippu ja sitten se pari kertaa sen jälkeen. Ja se on toiminut tämä meidän taktiikka nyt, Joo. että ollaan haettu näitä paikkoja, missä on syvä vesi lähellä, mutta sitten on lämmin pintavesi, missä ne nousee sitten ylös ja sulattaa ravintoa tai etsii ravintoa. Kyllä. On kyllä toiminut. Vaikka moni meritaimenen kalastaja sanoo, että tää on todella huono keli. Kyllä se vaan niitä kaloja silti löytyy. Kyllä. Laitetaan vähän riisiä kohta kyytipojaksi ja sitten vähän karritahnaa ja kookosmaitoa. Ja ei viitti laittaa liikaa inkivääriä tai chiliä. Ei tiedä ei oikein luota omaan Suoleen. Niin, sä sen sanoit. No, tuolla huussi jossain, Kyllä. eikö se ole? On. Ja meillä oli alkupalaksi. Meillä on alkupalaksi saaristolaisleipää. Sun tyttöystävän tekemä. Kyllä, mun kihlatun tekemä. Kihlatun. Kyllä. Omaan mieleen ainakin heti kun aurinko paistaa, niin aina on itselle toiminut. Siinä on joko hilettä tai folioa. Mitäs sit nyt, jos toi aurinko tosta pistää itseään vielä vähän alemmas, mitä sit? Kyllä mun mielestä uistimen pitää vähän tummentua silloin. Ja se on se legendaarinen pumu tai ormu, Joo, oranssi-musta. ormu. Jos olisi joku, joka nyt ekaa kertaa menee heittää ilta hämärtyy, niin minkä sä sanoisit laita siimun päähän? Kyllä se on pumu. Pumu. Kyllä. Se tuli kuin apteekin hyllyltä. Joo, kyllä. Mä uskon, että aika moni muu, joka katsoo tämän videon, niin on samaa mieltä. Joo. Kyllä se pumu taitaa olla pumu ja ambulanssi se legendaarisin. Onko sulla tai sellaisia mitään kikkoja tai trikkejä, mitä sä käytät?
niinku kalan saamiseen. Niin, tossa, tai niin viehään uitos just. Ei, mun mielestä mulla on mulla ei nyt oo se kela, Joo. mutta mulla on yleensä se kela, joka haukkaa 89 senttiä siimaa yhdellä kammenpyöräytyksellä. Okei. Eli nopeimmat välitykset sekä syksyllä että alkusyksystä ja keväällä. Joo. Ja siihen on oppinut niinku saamaan tulosta. Sitten kun sä opit saamaan tulosta, niin se tulee niinku tauti päälle sitten, että sä teet silloin oikein. Jep. Onko Fopalla kikka kolmosta? Usko pitää olla kova. Mulla on oikeastaan se on ehkä niinku vastaus jokaiseen kikkaan on se, että on luottoa siihen omaan tekemiseen. Joo. Ja totta kai värejä pitää tuntua hyvältä se väri mikä on siinä vedessä. Ja samoin just se kelahomma, niin just niin kuin Krisu sanoi. Semmonen mikä tuntuu hyvälle, että on olemassa nopeita ja hitaita. Kaikilla saa kalaa. Taimen kyllä kerkee sen uistimen perään, jos se on tehty vielä nopean uintiin se uistin, niin se saattaa olla vielä, monesti se saattaa olla vielä tehokkaampi se nopea uinti. Joo. Se on kuutti. Siellä se on yli. En oo kyllä ennen tollasta nähnyt. Enää meni eka hylje. Aika siisti otus. No niin, se olisi Day 2 paketissa. Kyllä. Oli aika huikea päivä. Lämmin. Aurinko porotti. Juu. Kalaa nousi silti. Vaikka jotkut sanoisivat, että on vähän haastava keli. Niin kuin on ihan niin kuin peilityyntä. Joo. Toisaalta sehän lämmittää ne tietyt hotspotit paljon paremmin, missä on niin kuin matala rantavesi. Jep. Ja mehän huomattiin se, kun katsottiin kaijun kautta. Keväällä se on varmaan ihan hyvä loppujen lopuksi sitten, tää pläkäkin. Kovan työn takanahan ne kalat tuli, että me jouduttiin kyllä aika paljon niin kuin aktiivisesti etsiä niitä paikkoja. Vaikka me löydettiinkin lämmintä vettä ja semmoisia potentiaalisia paikkoja, niin eihän niissä jokaisessa nyt tietenkään ole sit sitä kalaa. Että Jep, ei niin. Kyllä. niitä sattuu niitä parvia kuitenkin sit jonkun verran aina löytyvään sitten silloin kun käy pieni tuuli. Jep. Niin se tuulihan helpottaa just siinä, kun sulla oli se suunnitelma, tuuli tuo sen lämpimän veden sinne paikkoihin, mutta nyt Joo. se meni sit sekaisin. Joo. Ja tavallaan huomasi, että tuolla oli niin kuin jo avomeren rajallakin oli semmoisia lämpimiä alueita, vaikka siinä ei olekaan mitään karikoa, että se liikkuu se vesi kuitenkin jonkun verran. Kyllä. Ja huomenna, mitä oli luvattu? Huomenna aamulla oli luvattu semmoista kohtalaista etelänpuolesta tuulta. Joo. Tietysti se tuuli toisi tänne ulommas vielä enemmän sitä lämmintä vettä, sitä massaa, niin kuin sieltä sisäsaaristosta. Niin siitä voi tulla mielenkiintoinen päivä. Kalat saattaa olla lähempänä kuin mitä me voidaan aavistaa huomenna aamulla. Eipä siinä. Lähdetään tästä pikkuhiljaa yöpuulle ja huomenna aamulla herätään aikaisin hommiin taas. 6 ylös taas ja jahti päällä, tossa löytyi silakkaparvi. Ekoin silakkaparvi, mitä näin rannasta on löytynyt. Ja koulutaan tätä lähimaastoa. Vi ska nog kasta det här kanten, vast du kan satan till strömmingstämtet utanför så. Heitetään tää reuna, siinä oli niin sen verran iso silakkaparvi tuossa lähellä, että
Ne kyllä viihtyy aika lähellä sitä, ne ei kovin kauas mene siitä. Oli se isompi kuin tommonen normaali, se tuntui kyllä. Oli se joo, ja kyllä tuo oli hyvä kaliberi tuokin, se oikein nappas kiinni kunnolla. Joo. Siinä oli kasteltu tuossa karikolla ja siinä oli Krisulla. Kävi pyörähtämässä perässä. Eikö se oli ihan ok kala? Oli joo. Ja sit kävi popalla vähän sen jälkeen kopauttamassa. Kyllä arkaa nyt. Hyvä. Kaunis. Papukajan se iski. Milloin sä haluat? Yes. Come on guys. Yes. Jep. Joku 4-5. Nice. Takas. Pistetään takas. Kasvamaan. No nythän meillä on ollut 2 täyttä päivää ihan pläkää. Joo. Kalaa ollaan löydetty jonkun verran. Tää ei ole ehkä mun suosikki niin kalastaa. Mä en tiedä mikä siinä on. Se voi olla vaan, että ei ole tottunut siihen hommaan. Kun mä tiedän, että moni löytää kyllä kalaa kunnon peilityyntä myös. Mutta joskus se keli on niin raju, että se saattaa yllättää, jos sä oot vähän ulompana ja heittelet. Varsinkin syksyllä, niin saattaa yllättää, että joutuu vähän niin kuin muuttaa pelitaktiikkaa kesken kalastuksen. Kerran kun oltiin Krisun kanssa, niin oli niin kova, että tuli vaan tuulipusseja heitoissa ja kala oli kyllä aktiivinen ja se ne otti kyllä, mutta me ei saatu oikein niitä kiinni. Että me vedettiin vene rantaan ja käytiin kahlaamassa ja siitä tuli sitten, eikö ne ollut 1 mitta? 2. Niin 2 joo. Mut välillä joutuu muuttamaan taktiikkaa, jos Ne. äiti luonto on sitä vastaan, ettei pysty veneellä lähestymään. Vet du vad vi ska fara? Tivan du tetsar in med båten. Tiimillä on gründy. Tiivan du ser saateen kasvusta. Kato, tuolla kävi mun perässä. Vittu! Just sala nyt on perässä. Ja sit iski. Missä menee? Tää on jotenkin outo. En tiedä mistä se tulee kun juna. On suusta. On tosi kaunis kala. Vittakala. Kyytiin vaan! Kyytiin vaan, näin! Boom! Yes! Yes! Komea kala. Loistavaa. 2 kalaa ihan lyhyenä sisässä.